Kaikkien aikojen parhaat kitarasoolot on soitettu 6 kielellä. Hyönteisillä on 6 jalkaa ja 6-kulmainen kenno on paras ratkaisu tilan ja materiaalin käytön kannalta. Lumihiutaleessa on 6 sakaraa ja jokainen hiutale on uniikki kappale. Kesä 69 inspiroi kokonaista sukupolvea. Useimpien naisten mielestä sixpack on aivan vastustamaton. Useimmat miehet ovat samaa mieltä. Sattumaako? Transporterin 6. sukupolvi tulee pian. The sixth generation expects something